You ready? Sitten lähtee ihka ensimmäiset testiajot tämmöisellä Ryker. En tiedä miksi mä tekemmin sanon aina se ruotsalaisittain. Ryker-rally. Hienot rallivanteet, en tiedä mitä muuta rallia tässä on. Ja joo, nää on ihan aidot ensiajot tämmöisellä vehkellä. Sen verran kerkisin tutustua, että tuolta tehtaan uumenista kävi sen tähän pihalle ja mä en halunnut lukea mitään käyttöohjeita. Niiden käynnistäminen oli kyllä oma operaationsa. Tässä on avain, joka tulee siis tänne. Näin. Aika riskin näköinen paikka, mutta kai se siinä kestää. Sitten, tää on ihan normi juttu, tappo katkasin pois. Mut sitten, tuosta painetaan starttinappia, mittari syttyy. Ja sitten mikä oli erikoista, no okei, jarrupohjankin on vielä ihan normi juttu, näitä on nähty. Mutta tätä mä en hiffannut, että kaasua eteenpäin näin. Nyt se niinku aktivoitu käyttöön, mutta sit se ei vieläkään lähde liikkeelle, koska pitää startata. Ei vaan, nyt se ei lähde liikkeelle, koska käsijarru on päällä. No, mietitään missä on käsijarru. No tässä oli myös avain. Ja avaimella aukestiin käsijarru ja käsijarru kääntyy tänne pois. Sitten täällä on tämmönen poli, luulin, että se olisi ollut käsijarru, mutta ei. Se on ainakin tämmöisellä ajokengillä hemmetin hankala käyttää. Niin sillä saadaan pakki päälle. Noin, tonne tuli R. Sitten pakitellaan. Piip, piip, piip. Tää on kuin moottorikelkka kuunna. Ja ei oo kahvajarruja. Ensimmäinen asia, minkä huomasin. Siitä laitettiin takaisin eteenpäin huriskot. Joo, ei oo kahvajarruja. Eli tässä on pelkästään tää yksi jarru ja se ottaa nähtävästi eteen ja taakse molempi. Harmi, hei, missä on purnismode? Me olisin halunnut pelkkiä eturenkassia ja sitten kaasupohja. Mutta joo. Nyt me on ajanut täällä suurin piirtein enemmän kuin mitä ikinä elläissä, niin lähdetään kokeilemaan tuonne tielle tätä vekotin. Onhan tässä tämmöiset moottorikelkkavipat. Tietenkin. Mitään muutahan ei tarvitse tietysti painaa kuin kaasua. Niin ja jarrua. Näin se nykäisee 50 mittari. Tänään on hemmetin kuuma päivä. 28 taisi tuossa päivällä näyttää mittari. Mikäs tässä vilvotellessa? Ei tää kyllä mikään ihan älytön tykkiä tunnu olevan. Tuosta kaasupohja. Vähän tämmönen ruohonleikkuri. Käy vähän Mäntyvaarassa katsomassa, olisiko crossipoikia tällä vetämässä. Täällä on käyty vähän amistelemassa. Hirveä renkaan poltto on ollut päällä. Ei oo rossipoikia nyt vetämässä. Kello on tietysti jo niin paljon. Portti on kiinni. Oho. Mut tässä nyt oli meikä ensimmäiset kilometrit täällä. Laitetaan käsijarru siitä päälle. Hämmentävä käsijarru. En tiedä, haluanko me tietää, miltä me näytän tossa iso mies tommosessa pienemmässä mopossa. Tää on vähän pienempi kuin toi Spideri. Mä en oo Spideria eikä ikinä ajanut. Sitäkin vois kokeilla tietysti, jos mahdollisuus tulisi vastaan. Hypi-iskarit ihan normaalisti.
minkälaiset säädöt täältä on. Jaha. Pyörii miten päin tahansa sitten. Nähtävästi. Tää on ihan hyvä, on nää helppo säätö, että on tehty vaan portaat näille säädöille eikä mitään kliksuja. Turhaa sitten tässä olisi ollut mitään ruveta laskemaan, että 1, 2, 3, 28, onko molemmilla puolilla saman verran ja sitten 5 takaisinpäin. Ykköset siihen ja... Äsken oli ykköset, niin laitetaan nyt neloset, katsotaanko mitä ero. Tälle lyhyellä matikalla. Entäs takana? Täälläkin on niin. Me on iso poika, niin laitetaan tuohon neloselle tääkkiin. Mihin lie vaikuttaa sitten. Eiköhän me jatketa matkaa. Mitä tykkäät mun hienosta ajohanskusta? Kukkahanskat. Laitoin myös kunnon ajokengät, koska turvallisuus on minulle ykkösasia. Tietenkin. Noin, siitä käsijarru pois päältä ja sitten taas ei muuta kuin kaasua. Kaasua, komissaario Palmu. Heti kun vähän ruppee suttamaan, niin tässä ottaa joku luistoesto kiinni. Saako täältä jotain pois? Riittoisuusasetukset, RPM. Jaha, nyt lähti tuuletin päältä. Ei, missä tässä on se ralli, jos ei vähän rallia pysty edes ajamaan? Polttotyst, riittoisuusasetukset. Mistä päästä asetuksiin? Minä haluan asetuksiin. Yksikkö, nolla, kirkkaus, kello, poistu. Ei, siellä oli jotain kelloasetuksia, nyt semmosia. Mehän olisi halunnut luistoeston pois ehdottomasti. Ois vähän voinut käydä tässä sille. Ei se anna. Se on turvallisuus edellä menee tämäkin. Mutta onneksi turvallisuus on minulle tärkeä. Joo. Käy vähän sitten Rovaniemen yössä. No ne oli pitkät valot. Jesus. Mutta ei se mitään. Nyt voidaan ottaa sitten hirveä startti rykärillä. Oho. Täällä. Ai. Voi rykker, minkä kuulet tein. Oli varmaan hiekkainen asfaltti, eikä tää nyt muuta. Joo, tää kato tarpeeksi kun kääntää, niin tää lyö jarrua. Se on kans varmaan joku turvallisuusjuttu. Se on melkein vaarallinen tolleen, kun se nappaa kiinni tuosta eturenkasta. No en meti. Mutta jotenkin vähän tylsä. Me muistamme ajanut kaverin semmosella Honda, varmaan 50-kuutioinen. Saattoi olla, että se oli kyllä sitä aikaa, että niitä tuli kaikkea viriteltyä, että kaverikin oli sitä ehkä virittänyt, että olisiko siinä ollut sitten joku, en mä nyt osaa sanoa, vaikka 60-kuutioinen joku pytty, mutta kolmipyörä
Hondan kolmipyörä ja siinä ei todellakaan ollut mitään tämmösiä noloja avustuksia. Että se vähän varraa jarru kiinni, jos mennään kallistella liikaa. Niin siinä oli oppimiskäyrää aija. Taisi yhden kerran jäädä jalkakin takarenkaan taakse. Siinä oli 2 renkasta takana ja 1 eessä. Että oli se silloin vähän erilainen, mutta siinä oli kyllä hauskuuskerrointa. Tässäkin olisi hauskuuskerrointa, kun olisi samalla tavalla. 2 renkasta eteen 1 ja ei mitään tommosia turhia avustuksia. Niin saisi aina välillä vähän kyleelleen pyöritellä tai 2 renkaalle pyöritellä tätä laitetta. Aivan mahtavan maukas. Kato, tuttui. Tätä ne saksalaiset ei saanut poltettua, kun tää oli tehty teräksestä. Täällä haisi ihan kebab. Rykherra. Oho, rykherra taas mulle nykäs. Motoristi oli vähän siinä ja siinä, että pitäisikö tolle morjasta, olisiko se minun kaveri vai eikö se ole. Ei vaan toisin katsomaan, että pitäisikö tolle morjasta vai ei, mutta ei kun 1 rengas liikkaa, niin ei vittu vaan, ei vaan pysty. Ymmärrän kyllä. Noniin, morjastakin. Yes! Mut silläkin oli itellä tommonen hirveä lehmä, mut siinä oli se, että 2 rengasta vaan. Mutta oon tyytyväinen. Sain morjastuksen mopopojalta. No niin. Semmonen oli Rykker. Ensivaikutelma oli tää on ehkä vähän liian turvallinen, joka tekee sitä tylsän. Ja noi kovat jarrutukset tekee siitä myös mikä sille nyt tuli? No, you can't touch this.